2 vaatetta, josta en varmaan koskaan luovu. Ja toinen on Leviksen farkkutakki, joka on sekä kaunis että kestävä. Ja toinen on R-Collectionin anorakki. Valeko? Tämä reppu ei ole kovin vanha, mutta se vaikuttaa kestävältä ja uskon käyttäväni sitä vielä kauan. En koskaan luovu näistä Artekin huonekaluista. Tässä on luistimet, jotka ovat 30 vuotta vanhat, ainakin ylikin, ja tuskin koskaan niitä heitän menemään. Tuotteesta tekee hyvän se, että se on monikäyttöinen, hyödyllinen, laadukas ja kestävä. Erityinen reppu on siksi, koska sen mukana tulee retkeilyyn sopiva istuinalunen. Koska ne ovat ajattomat, kestävät ja laadukkaat. Minä tykkään unapäistä. Se, että ne on tehty luonnonmukaisesta materiaalista, nahkasta, huolellisesti. Koska niistä voi rakentaa näyttelyn. Ja voi katsella mitä haluaa. Ja koska niistä voi esittää näytelyä. Koko! Sen merkityksellisen näistä luistimista tekee se, että niihin liittyy todella paljon muistoja. Niillä olen itse opetellut erilaisia luistelutaitoja. Olen opettanut lapseni luistelemaan niiden avulla. Ja olen opettanut lukemattomat oppilaat luistelemaan niiden avulla. Reppu on mulla päivittäin käytössä ja se palvelee hyvin eikä tuota pettymystä.